Moikka! Hevosmessut, ne on nyt viikonloppuna. Mä en itse valitettavasti pääse sinne paikan päälle. No, ihan ok, mä lähden Maltalle viikonlopuksi. Se on ihan jees kans. Mutta olisi ollut ihana tulla hevosmessuille. Teistä moni on varmasti sinne menossa. Ja jos sulla puuttuu vielä lippu sinne, niin kommentoipas tähän videon alle, että haluaisit lipun. Mä arvon 4 kappaletta lippuja sinne messuille. Vet Agro Oy lahjoittaa nämä liput sinne ja heidän osastolta sitten kannattaa käydä pyörähtämässä. Jos nimittäin, jos sun sattuu vaikka lippu olemaankin tai voitat sen lipun tästä, anyway, oot menossa sinne messuille, niin me käymään tuolla Vet Agro Oyn osastolla, se on E402. Mene sinne ja sano mun nimi. Elikkä sano, että vaikka, että Mari Valosaari pyysi käymään täällä, siellä 15 ensimmäistä, jotka sanoo mun nimen, niin saa yllätyspalkinnon. Ja sitten siellä osastolla on muutenkin kaikkea arvontaa, vissiin aika montakin arvontaa, niin kannattaa käydä joka tapauksessa osallistumassa sinne. Yksi palkinto siellä oli ainakin EQ Productionin ihana takki. Sen varmaan aika moni haluaa. Mäkin haluaisin semmoisen. Mut joo. Osallistukaa arvontaan, jos ei ole vielä lippuja Tampereen hevosmessuille tänä viikonloppuna, eli lauantai ja sunnuntai, jotka ovat 7. ja 8. päivä huhtikuuta. Ja jos on liput, niin ei muuta kuin ihan mahtavia hevosmessuja, ja käykää siellä Vet Agro Oy:n standilla. Sanokaa mun nimi, ja saatte yllätyspalkinnon. Tää 15 ensimmäistä saa. Hyviä messuja!